Oikein hyvää huomenta, hei ystävät. Täällä aamulenkin jälkeen fiilistelen vähän. Aika raju, että nää aloittaminen on aina ihan törkeen vaikeet. Tekee pahaa, tiiäks, hengittää kylmä ilma. Mut tässä on jotain kaunista tässä aamujuoksemisessa. Siis mä lähden kello 6 suurin piirtein juoksemaan. Kaupungin tiet aivan tyhjät, musiikki korvis, omia ajatuksen kanssa yksin painat menemään tuo. Siinä on jotain hienoa. Ja se on ihan kiva. Tää luo uskoa niinku tulevaisuuteen. Mulla on ihan äärettömän hyvä fiilis. Energiataso ihan eri tietysti kuin normaali aamulla, kun vätystelee, sängys lähtee suoraan töihin, sit vasta syö. Niin kyllä tässä on jotain. Tässä on jotain, hei. Mutta joo. Tässä sit jatkuu. Tarkoituksena olisi ainakin itsellä, että mä vähän pidennän aina joka päivä ihan vähän lenkin pituutta. Ehkä tempoa. Ja 10 viikkoa on kuitenkin tosi pieni aika. Tosi pieni aika, niin mä pyrin maksimoimaan tulokset. Mut tänään mä oon optimistinen. Elämän suhteen. Oon säkin. Tästä tulee hyvä juttu. Mutta ei mitään. Palataan ensi kerran, hei. Moi moi.